No tässä on Toni, morjesta. Multa joskus kysytään, että mikä on semmoinen yksi asia, mikä auttaisi kaikista eniten siihen hyvinvoinnin parantamiseen. No mun kyllä täytyy sanoa, että se on mulle aika selvä ja se on oikeastaan se peruskivi, minkä päälle sitten kaikki muu juttu rakentuu. Ja se on niinkin yksinkertainen asia kuin uni. Tai mä en tiedä, että se itse asiassa välttämättä ole hirveän yksinkertainen, jos mä ajatellaan, että miten hieno systeemi uni oikeastaan on ja mitä kaikkea siinä unen aikana tapahtuu. Mutta joka tapauksessa niin suosittelen, että kiinnität huomioon siihen uneen ja aina moni sanoo, että no mä oon aina ollut tämmöinen huono nukkuja tai vastaavaa, niin kuinka paljon siihen on oikeasti silloin sitten paneutunut ja koittanut parantaa sitä unta. Et mä näen sen unen parantamisen vähän kuin semmosena taitona, mitä kannattaa yrittää oppia ja parantaa koko läpi elämän. Ja siitä on aika paljon hyötyä sitten meille palautumisessa, meidän mielen toiminnassa, immuniteetissa ja vaikka missä. Eli kannattaa ehkä jättää ne parhaat sarjatkin joskus kesken ja koittaa päästä nukkumaan silloin, kun se meidän uniikkuna on auki ja tulee se väsymys. Ja veikkaan, että jo ihan muutaman viikonkin jälkeen niin tuut huomaamaan aikamoisia vaikutuksia sun hyvinvoinnissa.